Hei, Katja Tuhkasaari, Seppälän suunnittelija. Mä kerron teille kevään Seppälän mallistoista. Kevään topeista kolme tärkeintä asiaa on väljät muodot. Toinen tärkeä on valkoinen väri. Yhdessä olivin kanssa niin muodostaa ihanan neutraalin pohjan mallistolle. Kolmanneksi tärkein juttu on kuosit ja printit. Hillitysti väljät ja laskeutuvat linjat näyttää kauniilta kapean alaosan kanssa. Ja niissä toimii laskeutuvat materiaalit ja mielenkiintoiset printit. Valkoinen toppi on kevään vaatekaapin luottotuote. Valkoinen toimii kauniisti materiaaleissa, jos on pintaa, pitsit, pellavat ja neulokset. Ja upea yhdistettynä laskeutuviin rentojen lajosel housujen kanssa. Kevään etniset ja eksoottiset kuosit on työstetty modernisti ja graafisesti. Ne toimii makeasti yksivärisen alaosan kanssa tai yhdistettynä settinä, niin kuin hame ja toppi. Ja toinen ihana kokonaisuus, mistä tulee hauska haalarimainen fiilis, on ottaa housu ja toppi yhteen.